Joo, mulla on kymppikatto laitettu kymmenkunta vuotta sitten ja täytyy sanoa, että olen ollut kerta kaikkiaan tyytyväinen. Nimittäin mä oon lakialla vietän aikani, eli talo on lakialla ja siellä aina tuuloo ja näin poispäin. Ja yläkerrassa on kuitenkin makuuhuoneet ja näin poispäin. Ja ei ole tarvinnut tuulenkolinaa kuunnella eikä sitten sateen ropinaa, jotta mä oon hirmu tyytyväinen meidän yhteistyöhön ja tällä konstilla mä Ristollekin uskoon ujuttaa, jota kannattaa ottaa yhteyttä Kymppikattoon, että sieltä saa hyvän palvelun. Ja sitten mulla on laitettu sinne pari kolmet ovet ja näin poispäin. Ja täytyy sanoa, että villasukkia ei sen suhteen tarvitsisi pitää, jotta sieltä vetää. Jotenka minä olen kaiken kaikkiaan hirmu tyytyväinen ja voin suositella Kymppikatton tuotteita ympäri Suomen tätä nykyään pruukata.